Kohta saavutaan tonne Pehkosuon autiotuvalle kaverin kanssa ja hyttysten kanssa. Ei kyllä tarvi ihan yksinänsä olla täällä. Hyttyset pitää kyllä siitä hyvä huoli. No, tää on tommoista suola täällä. On ollut muutamia kertoja yötä, mutta on siitä nyt aikaa kumminkin. Täällä ei ole lämmitystä. Ja kivalla rauhallisella paikalla. Pari henkeä pystyy helposti nukkumaan tässä näin. Toinen autiotupa on tästä vielä 500 metriä vähän niin kuin eteenpäin. Mutta tää on vähän parempi. Tuosta tuonne vasemmalle siellä on semmonen notskipaikka. Kato perkele, täällä on vähän lakkaa, vaikka toi hillaa vai kumpaa toi, en nyt muista. Ei näköjään ole ketään, kun ovikin on auki. Ei lukossa. Katsotaan. Tullaan.